Minecraft lakaa. Siitä ei enää lakaa. 11 oli Jasper. Niin. Lakaa hienos kiinni. Siis teksturipäkki. Kiinni. Kato paljon lakaa. Jos taas paksi, niin Mikäs kiinni tää? Mä aion tehdä ite oman skinin. onko minkälaisen? Neekeri. Neekeri! Se ei ole vaikeeta. Ja sit mä siluttaan sille kaikkea hienoa partaa. Vähän niinku Exin tyylinen. No niin, vähän niinku. Että mä haluais matkia sitä, tai en mä sellaista samanlaista tee. Että mä oon matkinut sen sieltä. Ehkä nyt Zero. Mä teen nää tahalle. Miksi se ei nyt puuhakkut? Mä tarvitsen. Mä teen tän sisään maatalon. Ai sen takia sä siis. Vähän nää on hyvät kulkeet. Ihan paskat. Just hyvät. Haluatko ostaa ne? En mä. En mä tarvi niitä. Mulla ei oo puhelinta. Niin, se on rikki. Ei oo hävinnyt. Niin. Miksi tämä lagaa näin paljon? Miksi tämä lagais näin paljon? Mä tarvin muuten puuta. Mä tarvin tehtyä oven. No, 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 no. Se saat, kun sulla on puuta. Voi vittu! Se tarttuu heti sanonut, ei tollasia ei saa alkaa huijaille kavereita. Johan Smitti näyttää sun taidot. Sul puuttuu taidot. Sekä aivot. Sä oot niin laihattua vikkistä jo varmaan sun vaimos. Joo. Ainakin mä luulen niin, koita poika tajuu, että sä oot pelkkä luuseri. Joo. Saa niin kosi päättää, saa varmaan kuuset päästä. Luultavasti. Muu verrattuna, että on muuta kuin natsi tai lapsi. Oli miten oli, sori. Mä en voi sanoa mitään muuta, täällä on vaan hiiltä. Mitä? Täällä on hiiltä. Joku hiiltä on aina tuolla. Noissa tollasissa. Tuleeko tässä vähän samanlainen kuin mun siitä? Siellä Serossa. Hei. Ai siellä maalla alhaalla. Ei vaan se, mikä se räjäytti se tyyppi. Pate. Ai joo, en mä tiedä. Se on vähän tekemistä. No niin, se tehtiin kreatiivilla. Tää on Ja vaikea. en mä kokonaan sitä tehnyt kreativilla. Sen yhden huoneen mä tein ilman kreativilla. Ei kukaan 3 huonetta. Keskimmäisen mä tein sillä isolla. Joku kreativilla. Isolla kreativilla. Mä muutan tänne. Mä teen tästä näin Mikä on omat. se oikea miniklippi? Onko on tässä? Mä muutan Aattu tänne taloon. Tää on se oikea. Arttu. Muutan tänne taloon. Ei sulla oo tästä toista taloa. Mitä? Ei sulla oo tästä toista taloa. Niin. Mut en mä tee toista taloa pihalla. Et sä pidät tätä koko aika. Ainakin varmaan näyttää videon aikana. Näille siis YouTubeen. Jos nää onnistuu hyvin. No sit, ja sä saat joku nimen siinä.
Niin tuolla Questilla. Kohta Hakkiselta lopetellaan tää Minecraftin pelaaminen. Mitä? Kohta lopetellaan Minecraftin pelaaminen. Oha. Kato, mulla meni oikein ekamakki tonne. Tää hakkaa oikein noin koalitkin tosta. Vitsi. Mulla on aika hieno tekstuuri. Vitsi meni tonne. Seuraavassa videossa mulla on varmaan oma skini. Jes, kato, mulla on 2 väristä. Varmaan, en tiedä onko. Alussa mä vedin ton pallon tonne. Mä luulen, että se on mun pallo. Niin arvo mitä? Se oli väärä pallo. Sitten mä vedin oman pallon. Niin arvo mitä? No. Niin mä vedin vahingossa toisen pallon. Siitä tuli mun pallo. Niin mä sain vetää nyt uudestaan. Toisen vetää vielä kertaa. Osaaks tää edes pelata? Ei tää osaa pelata. Toi vetää mun oman. Vähän lagittaa. Kato nää koolit ja sit meitä. Lopetan Minecraftin kuvaamisen. Ai joo, se on mun vuoro. Eikö se ookin rumas kiinni? Tältä päivällä lopetellaan. Se on terve.